Terve kaikki katsojat. Tänään minä ajattelen, että pelattaisin vähän Geometry Dashia. En ole tehnyt videoita pitkään aikaan siitä, että puhuisin videolla. Joten nyt sieltä taas tulee. Kuvan videoita ja puhun. Eli siis vedetään Geometry Dashia. Vedetään vaikka Stereo Madness. Katsotaan kuinka pitkälle päästään. Oi hitsi. Millä me tästä päästään? Viimeksi mä oon vetänyt joku 70 jotain prosenttia vedin viimeksi. Tämän. Tää mun paras on se joku 75. Mutta yritän saada tästä parhaani mukaan tämän vedettyä. Tässä mä oon yleensä kuollut, että tai hävinnyt. Sanotaan vanhemmille, ettei tule huonoja. Tässä on sellainen, että kun hävii kerran, niin sitten tulet häviämään seuraavalla kerrallakin mutta no, ei se kai haittaa ketään. Katsotaan tästä nyt. Jos on toi piikki, niin sekin saattaa olla aika vaikea. Mutta ei se ole minulle vaikea. Tässä. Olette kyllä huomanneet sen, että minä pelaan puhelimella. Siis kuvaan puhelimella, en pelaa. No katsotaan. No sain sitä pikkusen paremmaksi. Tänään en mä tiedä, en sitä kai saanut. Mutta kokeillaanpas. Tryout. Tässä minä olen ihan sikasurkea, mutta siitä. Kokeillaanpas tästä. Oh god. Vitsi, pääsin paljon pitemmälle kuin viimeksi. Mulla on joku 11%, kun se oli. Juu, sain viimeksi. Can't let go. Kokeillaan tämä. Juu, tää oli ihan sika hyvä. Tykkäsin tästä ihan sika paljon. Ja minä pelaan läppärillä, että videomateriaali ei ole mitään parasta, mutta teen parhaani videomateriaalin kanssa. Minulla on itse asiassa yksi video, jossa minä kuvasin koneen omalla sovelluksella. Koneen omalla sovelluksella. Mutta se kai otti sen pois jostain syystä. Mutta en mä tiedä. Ei. Jätämme tästä. Tätä kenttää minä olen pelannut ihan sikakauan. Ja sitä minä en ole saanutkaan. Vitsi. Se on mennyt niin pitkälle aina. Tässä niinku kun ne piikit on tossa. Niin se on vähän vaikeeta. Pitäisikö minun näyttää teille? Kumpi se? Otetaan tämä. Minä en muista tätä. Ai niin joo, tämä. Yritin tehdä vähän. Ei. Mutta tämä on minun yksi itse tekemistäni kentistä. Minä olen aika huono tekemään näitä omia kenttiä, että Mutta joo. Minulla oli Tuijinkin tässä alempana. Tämä. Wait, onks tää se sama? Tää taisi olla se sama. Minä en ole mikään hyvä, joten pitää vielä harjoitella näiden tekemistä. Eli
Tiny, short, tiny. Me vedetään tiny. Juu, okei. Okay. Niin tämä. Että juu, se ei toiminut. Minä yritin tehdä saada jump hackia, että mutta se oli kai joku toinen. No ihan sama. Kokeillaan täältä. Vedetään featured ja katsotaan mitä täältä löytyy. Mitäköhän me voidaan täältä löytää? Sitä ei tiedä. Ei kyllä kuulosta ihan tyhmältä. Kokeillaan tämä. Okay. Wow. Näytti kyllä aika hienolta tuo. Mitä? Juu. Juu. En kyllä tule tekemään. Näytti sellaiselta, että kokeillaan tämä. Okei. Okay. Mitä? Tossa pitää niinku... tossa on tollanen niinku... Joo. Kokeillaanpas. Minulla oli yksi idea, että minä kokeilisin täältä. Ei, en mä sitä että siellä vedetään tämä... Hei, jumppari. Machine. Koska tää on mun mielestä aika vaikea, että ei tää tukkaan niin päin. Mikä se sitten oli, joka mulla oli aika? No ei kai sillä ole pärjännyt kokeilla. Mun mielestä että tää olisi joku toinen, mutta joo. Se oli se yksi. Oliko se? Se taisi olla se kaikista vaikein. Joo. Se ihan vika, jota sä pystyt pelaamaan. Joo. Mikä sen nimi oli? Kokeillaanpas nyt sitä, koska... Tämä Finger Dash. Niin, tämä se ihan... Tää oli itse asiassa... Tää ihan sikahäppä. Odottakas nyt hetki. Ei Finger Dash, vaan... Oliko se tämä? Ei se tämäkään kyllä ollut. No ei se haittaa, kokeillaan tätäkin nyt. Ei tää nyt. Ei hätis mitis. Ei. Toi on aina hämännyt mut. Sen takia mä siinä on aina kuollut. Vai miten sitä kutsuu? Kuoleeko se Geometry Dashissa? Vai? Pistäkää kommentteihin, mitä te kutsutte sillä, kun se osutte johonkin piikkiin tai johonkin. Millä nimellä sitä kutsutaan? Koska minä en sitä muista. Tai no, en tiedä millä sitä pitäisi kutsua. Mitä sitä pakkaa? Tuohon. Se on hyvä musiikki. Ja noin. Tuossa on niinku tästä tuohon. Juu, tää on vähän vaikea. Hexagon Force. Niin, Hexagon Forcehan se oli. Juu, tuossa. Koska minä olen tarpeeksi tyhmä, että minä en siitä niinku hyppää välillä. Ei. Kokeillaan tästä nyt vielä. Noin. Juu, no ei tämä yhtään vaikea ole. Vai oliko se tää? Juu, tämähän se oli. Juu, noin. Miten mä pääsin tuosta läpi? Miten mä sen pääsin? Sori, että mä vedän näitä tälleen, että mä vaan testailen näitä kaikkia. Ja kyllä, minä olen testannut kaikki kentät. Mitä mahdollista.
En kyllä. The theory of everything. Okei. Okay. Häh? Ei, odotas. Lähdetään tästä. Tuossa pitäisi hypätä. Sori jos tää klikkailu kuulostaa jänskältä, mutta niinku mun vaan rupee rämppää välillä. Mä pääsin siihen asti. Se kun niinku häviää tässä, niin oh god. Ihan hyvä. Lutherfunk. Oh god. Ei. Mä vedän aina tuohon. Ei. Noin. Tää on vähän ehkä vaikea. Mitenköhän pitäisi sanoa? Jotkut on ihan sikavaikeita. Glitchasin siitä läpi. Mitäköhän siinä olisi pitänyt tehdä? X-step. Juu, mä en tiedä mitä mä siinä pääsin läpi. Pitääkö siinä joku klikkailla ihan sikanopea? Jotenkin varmaan tiedätte niinku, kun tässä on noita ihmepalloja, kun sun pitää klikata siinä, kun sä oot siinä. Niin te vaan rupeatte rämpään sitä, kun te menette siihen. Ja pahoittelen, jos kissa tulee tässä niinku kameran eteen. Se on sellainen, että se saattaa tulla koneen eteen. Se on vähän hauska. Sori jos mä en rupea puhua jossain vaiheessa. Minä en kuole, minä vain keskityn. Koska tässä pitää keskittyä. Pitää keskittyä hyvin paljon. Niihin klikkauksiin. Siitä. Noin. Ei nähdä sillä edes. Ja kyllä, Geometry Dashia tulee olemaan lisää tämän videon jälkeen. Ennen kuin kysytte, että tuletko sinä tekemään lisää Geometry Dashia? Oh god, se meni niin läheltä. Minä vedän vielä yhden yrityksen. Juu, vielä varmaan yksi yritys. Okei, jos mä sanoin yksi yritys, niin älkää luottako siihen. Minun on vähän pakko yrittää. Ja videoni ei ole suunniteltuja, että mitä minä teen videoissani. Minä vain pistän, mitä tulee päästä. Täällä on niinku vaikeimmasta helpompaa. Tää ei ole mikään hirveän vaikea. Ainakaan mun mielestä. Mä kokeilen tätä nyt. Koska haluan. Ja mä en oo muuten päässyt mitään kenttää läpi. Paitsi praktisella.
Että varmaan tehdään tässä nyt osuudella pikkuhiljaa. Pysykää ihmisinä ja olkaa kuten olette. Ja pistän teille loppuun vielä skinin muokkauksen. Eikö mulla ole enempää väriä? Että tosissas. Hetkinen. On mulla. Tämä on tästä vihreä. Sopii kursoriin. Tämä sopii minun kursoriini. Ja tämä. Joten nähdään seuraavassa videossa. Moikka!